No nyt. Eli Eerikkala Golfissa ensimmäistä kisapäivää väännetty menemään ja oli ilo ja kunnia saada tänne Savon sydämeen vieraita tuolta Etelä-Suomesta, eli seuramme jäsenet Harri Manninen, Tommi Nordberg ja Mikko Penttinen lähtivät rohkeasti tänne savolaisten joukkoon taistelemaan Eerikkalan mestaruuksista ja pojat korkkasivat kentän ja ihan kelpo tuloksilla, tosin 1/3 joukkueesta on sairaslistalla, eli hänellä oli sellainen caddy rooli, mutta tervetuloa tosiaan pojat Eerikkalaan ja kertokaapa vähän ensitunnelmia tästä. Eka kertaa kävitte meidän ysiväyläisellä kentällä ja Savon sydämessä, niin minkälainen oli tämä kokemus? Kertokaa vähän lyhyesti. Erittäin positiivinen. Todella saatiin lämmin vastaanotto heti aamusta lähtien ja kenttä oli aivan upeassa kunnossa. Kenttä on todella hieno. Kauniita väyliä. Pelikin kulki hyvin. Seura oli erinomaista. Ja kaiken kaikkiaan olemme erittäin positiivisesti. En sano yllättyneitä, mutta sanon, että fiilis on erittäin positiivinen omasta kotiseurasta. Joo, tässä on hyvä esimerkki, että meillä on paljon tosiaan etäjäseniä ja pojat lähti katsomaan, että miltä tämä oma seuran kenttä näyttää. Ja niin kuin yleensä on käynyt, niin ensikommentit on olleet tämän suuntaisia ja tosi hienoa, että olette täällä viihtynyt. Ja tässä on vasta turneen puolessa välissä, että tässä on savolainen ilta ja yö välissä ja huomenna kisa jatkuu. Sitä odotellaan. Joo, ja pojathan on kaikki tosiaan singelipelaajia, eli pelimiehiä ja kommentit kentästä oli tosiaan tommoset kivat. Ja mites muuten, kenttähän ei ole kauhean pitkä, niin mihinkä ne haasteet tällä kentällä asettuu? Että pojat huomenna lähtee ihan siinä kärkikahinoissa tavoittelemaan seuramestaruutta vielä, mutta mihinkä ne haasteet tässä asettuu, koska pituus ei varmaan ole se haaste? No ei, pituus ei ollut varmaan se haaste tänään, että kyllä rautaa tiiltä aika pitkälti pystyi lyömään, mutta taas lipun paikat oli aika haastavat, varsinkin toi 7 ja 8 greeni, niin kyllä siinä sai putata kieli keskellä suuta, että siellä taisi tulla 3 puttia melkein joka kerta. Niin, siinä varmaan oikeastaan greenillä melkein ne suurimmat haasteet. Kentällä kannattaa pysyä siis väyrällä, että itse löin tuossa alussa muutama vähän vinomman ja ei tarvinnut etsiä palloja. että tarkkuutta vaatii. Joo, eli kyllä greenit on nyt hyvässä nopeassa kunnossa. Ja miten Mikko olit vähän cadin roolissa tänään? Himottiko tarttua mailoihin selkävaivaisenakin kiinni, että kun näet kenttää? Kyllä. Tosiaan mulla selkä vaivannut vähän tuossa loppukesästä ja nyt on sunnuntaista asti pitänyt taukoa ja olin toiveikkaana, että pystyisi tänään pelaamaan, mutta rangella jo niin pahasti pisti tuohon selkään, että totesi, että ei ole mahdollisuuksia lyödä, mutta kivampi lähteä kävelemään, kun jäädä tähän murjottaa klubille, niin tosi kiva oli kävellä jätkien mukana ja meillä oli huippupeliseura Pertti ja Jari, niin sai meidät, vaikka kotiseurassa ollaankin niin kuin ensivisiitillä ollaan, niin tosiaan sai meidät tuntee itsemme erittäin tervetulleeksi ja tosi positiivinen vaikutelma jäi pelikavereista ja kaikista jätkistä, kenen kanssa ollaan tässä klubilla juteltu, että niin kuin ylpeänä voi sanoa, että edustaa Eerikkalan golfia, vaikka sitten tuolla etelässä pelaillaankin. Tosi mahtava fiilis. Joo, tämä on hienoa. Me ollaan monta vuotta miettinyt, että me tehdään tämä reissu. Meidän piti itse asiassa viime vuonna tehdä, mä sairastuin just ennen kuin me tultiin. Tosi tyytyväisiä, että tehtiin. Joo, suositella kyllä ihan ihan varmasti tehdään uudelleen. Joo, toivotaan, että teidät nähdään ensi vuonna ja muut etäjäsenet kanssa, ottakaa tästä kolmikosta mallia, eli tulkaa tänne, täällä on hyvät kivat puitteet ja poillakin on majoitukset tuosta Lohimaasta ja varmaan täällä niin kuin ensi vuodeksi niin toivotaan, että saadaan etäjäseniä iso joukko ja tehdään tästä semmoinen hieno jäsenten kohtaaminen, eli ei muuta kuin tästä mallia, eli kaikki kunnossa. Kiitos pojat vielä kerran ja huomenna vaan sitten niin kuin kultaa kohti ja vuoden päästä uudestaan. Tänään astutaan korkin päälle ja sitten katsellaan huomenna uudestaan.